Me lähdetään Sulon kanssa Inariin. Matkaa tulee kertymään yli 11 tuntia. Melkein päästiin perille. Ensin Nokialta Tampereelle, Tampereelta juna vie meidät Ouluun ja siellä vaihdetaan vielä toiseen junaan, joka jatkaa Rovaniemelle. Rovaniemellä meitä on vastassa Samu, joka lähti Inariin jo viikkoa ennen meitä. Mutta matka ei lopu vielä siihenkään. Edessä on vielä yli 4,5 tunnin ajomatka Inariin. Ja koska mä ajattelin tehdä tästä matkasta vähän, mielenkiintoisemman, mä päätin yhden asian. Mun tavoite on, että Sulo ei kertaakaan kysy. Ollaanko jo perillä? Kiire tuli. Mennään. Joo, rakas, mutta nyt ei ole aikaa jäädä ihmettelemään. Sulla jos seuraavaksi Tampere. Okei. Tampereella meillä on 17 minuuttia aikaa ennen kuin toinen juna lähtee. Onko kova nälkä? No meillähän menee siinä ainakin 15 minuuttia. Wow. Numero mitä? Se taisi olla 49 ja 50. Siinä on rahkalättyjä. Siellä on vadelmarahkaa välissä. Nautiskellaan aamupalat, niin saat sit mennä leikkimäiksi. Joo. Joo. Sen lisäksi, että mulla oli tavoite, että Sulo ei kysele, ollaanko jo perillä, mulla oli itse asiassa toinenkin tavoite. Mä halusin matkustaa ilman yhtään ruutuaikaa. Joskus se on tietysti kiva helpotus matkoille, mutta mä uskon, että meidän matkasta tulisi paljon mukavampaa näin. Siksi mä otin mahdollisimman paljon kaikkea puuhaa meille. Mä askartelin erilaisia pelejä ja laitoin ne kirjekuoriin, että olisi seuraavien pysäkkien lisäksi muutakin mitä odottaa. Vähän kyllä jännittää. Mulla on sulle täällä jotakin kirjeitä. Avaa Tampere, Oulu ja junassa. Täällä lukee avaa lounaan jälkeen. Pikku palkinto, kun teet jotain reipasta. Täällä lukee avaa kun äiti tarvitsee tauon. Avaa kun haluat pelata äidin kanssa. Haluatko äiti pelata? Täällä on nämä junat. Sitten junilla äiti lataa tuohon puhelimeen semmoisen noppa-appin. Sitten sieltä painetaan noppaa, niin sitten aina sen verran mennään eteenpäin. Sitten täällä lukee nämä ohjeet täällä, että 2 eteenpäin, jos tulee tähti. Sitten oikotie onneen, jos tulee toi nuoli. Sitten takaisin puun osoittamaan ruutuun, eli joutuu mennä vähän takaisinpäin. Se vähän se tulee. Onko koiria? Sulon pitää enää löytää koira, niin se voittaa. Se on koira. Spider-Man. Sulo voitti. Kato. Onnea. Sä voitit. Niin meilläkin. Olen venytellyt Veikko mamma. Sitten Veikko papa nuoro aloittaa. Aamuvarhaisella Veikko pappa. Ensin kädet ylös kohottaa. Ottaa vielä isot jättipamput. Sitten vasta kuortaa. Tampelissään. Welcome on board all the new passengers also in this Pendolino Blue Train to Oulu. We need to leave from Kokkola station perfectly on the schedule. 10 kyykkyppär. Älyteni. Toivottavasti tästä kuuluu jotakin. Pahoittelen äänihaittoja. Mä en uskaltanut kuvata tuolla, kun tuolla ihmiset nukkuu ja on aika hiljasta. Hyvin on mennyt matka tähän asti. Kohta on vähän lounasta ja sitten pitääkin jo vaihtaa junaa, niin tää junamatka nyt meni ihan silleen tosi nopeasti on mennyt tähän asti.
onneksi tuolla on toi leikkipaikka ja ollaan sitten leikkitty vähän juttuja. Ja seuraavakin junamatka menee varmaan ihan silleen kivasti. Siellä ei ilmeisesti ole leikkipaikkaa, mutta onneksi meillä on vielä noita pelejä ja muita, mitä voidaan tehdä. Et pahin on varmasti sitten tää automatka, mikä on edessä. Kippis. Lounastauko. Kanapräppiä. Se oli aika hyvä. Avalla. Mitä tuli? Katteita. Nam nam nam. Salmia. Mä ajattelin, että kun sä yleensä tykkäät salmiota. Oli vähän väksyä toi salmi. Ja ylivieskassa halutaan etuaja. No kiitos. Ole hyvä. Mihinkäs juna menee? Afrikkaan. Sitten. Nyt ne lopettavat ja tulevat tänne. Oh. Oo. Anne. Nyt ollaan perillä. Sitten kohti seuraavaa junaa. Vähän ehkä isomman haluaisin. Mitäs tällä? Kato vielä mitä täällä on jotain muutakin. No niin, se on tämmönen liikennejuttu. On ollut tosi reipas. No niin, se kyllä ootkin ollut tosi reipas. Meillä on mennyt matka tähän asti tosi hyvin. Eiks vaan? Enää... Mitähän tästä oli? Vähän reilu pari tuntia vai jotain semmoista. Tässä junassa. Nyt ei oo sitä leikkipaikkaa. Kiva, kun täällä ei ole leikkipaikkaa. Miksi se on kiva? Muuten ei oikein vedetty näitä tehdä. Niin, nyt meillä on vaikka mitä kaikkea. Onneksi meillä on paljon tehtäväkirjoja vielä jäljellä. Voidaan tehdä niitä. Voidaan pitää pullatauko, kahvitauko ja kaikkea kivaa. Hyvät matkustajat, tämä on lentoliikennettä Rovaniemelle. Tässä vaiheessa alkoi huomata pientä levottomuutta ja matkaväsymystä, mutta vielä kertaakaan ei ole sulla kysynyt, että ollaanko jo perillä. Tätä matkaa ei mikään voita. Onko ollut ihan paras matka? Mitähän sä sanot sitten, kun istutaan siellä autossa 4 tuntia? Onkohan se silloin vielä samaa mieltä? Täällä alkaa koko ajan muuttua metsät lumisemmaksi. Nää sai pisteen, se tuli paperi. Kivipaperilla. Nyt sen on isoksi. Mun on nyt kaikki, eikö? Moro. Se on se lyhkäinen sieltä. Ei se vissiin nyt perseellä. Varo, että autoja sitten. Niin, nyt on 4 tuntia vielä aikaa. On 4 tuntia. 4 tuntia. 8 tuntia. No niin onkin. Niin onkin. Lähdetäänkö ajamaan niin päästään? Ei. Sitten enää 4 tuntia niinkö? Sitä loppuu. Sitä kakkaa. Mutta tähänhän me nyt ollaan totuttu. Oliko sulla ikävä meitä? Vaikka. Sen voi sanoa. Vaikka. Joulupukin maa. Siellähän voi näkyä vaikka joulupukki. Ei se ole oikein joulupukimaa. Mitä niin ei oo? Missä se oikeesti? On leikki joulupukimaa. Leikki joulupukin maa. Onko tää tämmönen feikki turistiluola? Joo. Ja aito on jossain tuolla. No korvatunta. Se rimmas. Mikä täällä menee? Apu. Siis ihan aikuisten oikeesti. Onneksi tossa on poliisi. Tämä jos joku tekee ihmisen onnelliseksi. Lunta pois. Amazing.
Sukatkin. Eikö sulla edes kenkiä jalassa? Samulle räppejä, savuporo, mulle pitsulia ja Sulolle dinosaurusnuketteja. Bon appetit! Mikäs se on kanssa meidän ennätysmatka silloin? Oliko se sieltä Ranskasta Espanjaan? 10 tuntia. 11 tuntia. Jeesus. Siellä oli Saman verran kilometrejä kuin mitä on nyt tästä tänne Kotkajärveltä. Mutta aikaa 11. Niin, kun siellä oli ne mielenosoitukset. Istuttiin hetki sitten autossa. Että eihän tää nyt oo mitään. Mikään. Me ollaan niin totuttu. Että väsy kyllä painaa päälle. Sitten vastaan venyttelyvaltaa! Vedellä! Kuulemma saa kiertämään! Iskekä taas! Näiden ihanien iltatanssien jälkeen Sulo olikin jo niin väsynyt tässä vaiheessa, että en mä saanut sitä enää pidettyä hereillä. Me ajeltiin Saariselän ohi, Ivalon ohi ja sitten me oltiinkin jo Inarissa. Melkein päästiin perille. Onko tää nyt herran haltuun? Apua, mua jännittää. Päästiinkö? Oi luojalle. Mitä? Onko noin kova pisteitä vai? Ihan just pääsit. Niinpä. Me tehtiin se hyvä Sulo ja äiti. Läpylää. 8 tuntia 41 minuuttia ja 687 kilometriä tuli tänne. Meille tuli 12 tuntia. Kirkas herra jästäs. Hei, mä kuulin jonkun äänen. Täällä sitä on luminarskuu kekkien alla. Onko mitään ihanampaa? Tuolla on aika tommonen kirkas sää, vähän pilviä on vielä auringon edessä, mutta mä luulen, että me saadaan aivan ihana päivä nyt. Joo, on aivan ihana sää. Täällä on noin -8 astetta, ettei yhtään liian kylmä. Tää hiljaisuus. Tää on niin mahtavaa. Jotain lintujen ääniä vaan kuuluu. Ai että, minä nautin. Me jäädään tänne nyt nauttimaan meidän Inarin lomasta. Aivan ihanaa, että katsoit tän videon. Meidän junamatka meni yllättävän hyvin. Mutta toki me nyt ollaan niin tottuneita tuohon reissaamiseen, että ei voi nyt oikein muuta odottaakaan. Ensi videolla sitten näistä lumisista maisemista lisää. Voit ehdottomasti vlogaan vielä täältä Inaristakin. Ja ei muuta kuin seuraavalle videolle. Moi moi!